Moikka taas sitten, moikka taas, kun siis, ei mitään siis. Moikka kaikille! Kyllä ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään mä pelaan tätä I wanna test a game, tai minä haluan testata peliä, tai no beta test, tai mikä ikinä onkaan. Ja eli I wanna test a game, ja haasteena mun pitää päästä 10 minuutissa tää läpi mun ennätyksellä. Muistaakseni kenttä kolmanteen tai mikä ikinä onkaan. Joo. Niin joo. Mutta nyt mä ajattelin vetää tätä peliä vähän sen ja kokeilla, että meneeköhän tää hyvin. Olkaa valmiina, koska tää video loppuu. Elikkä mun haasteena on se, että mun pitää vetää tää peli ainakin uuteen enkkaan tai läpi ilman, että mä kuolen tässä pelissä. Tai häviän. Elikkä jos mä kuolen tässä pelissä tai häviän, niin sitten mä lopetan tän videon. Ootellaan tässä, tää on ehkä hidas, mutta ei sillä ehkä väliä. Se oli nopeasti. Mä jään pelaamaan tätä peliä vähän sen aikaa, mutta joo, tää video oli tässä.